Päivä. Tässä on nyt ensimmäistä päivää vietetty hirveä tohinaa päällä. En oo tänään yhtään edes tupakkia tehnyt mieli, paitsi ehkä aamulla tuli vähän semmonen, että hyi saatana mikä olo. Oli kunnon tärinä ja semmonen normaali nikotiinirussi tuli. Mutta otti vähän sähkösavuketta, niin auttoi vähän tuohon tilanteeseen. Ja mä sanon, että nyt on vähän parempi ollut tässä nyt ollakin. Ei tuo astmakka ennen niin pahasti ole vaikuttanut tuossa mitä se normaali röökin kanssa. Tänään voisin tuossa näyttää ehkä vähän enemmän pakettia, mitä tässä on, mutta lähtee kauppa. Näläkä kuin syntikkää. Joo, siellä kato kissalapset. Ne leikki. Mutta minäpäs tässä jatketaan. No noin, nyt on kaupassa käytynä. Tein justiinsa Fantasy Premier League. Tämä accounti, niin rupean sitä pelaamaan poikien kanssa. Niin, tosiaan, aloitetaanpa tämä Tupru-esittely. Tai töhnö, mikä onkaan. Tämmönen paketti tuli koko hommelissa. Helvetin hyvä kampe, nyt voi sanoa jo. Auttanut hyvin tuossa tupakin kanssa olemisessa. Tuossa oli akku ja tuossa oli tankki ja tämmönen pienimuotoinen paska. Jumalauta. Tämmönen säätöruuvari tuli mukana. Hirveästi pikku ruuveja on. Tuolla on sitten pumpulit, atomisaattorit, ruuveja lisää. Tää on siis tätä organista pumpulia tämä. Ei mitään höpöpaskaa on nyt tämä kuitenkaan. Tässä on se mukava, että ei ole niitä pikkusia näitä aloituspakkaus niitä tikkuröökiä, kun ne on oikeasti semmosia, että niihin pitää katsoa kaikkea uutta laittaa ja tämmöstä. Se on niin jotenkin niin rassaavaa se, että kun aina joka kuukausi piti ostaa uusi tankki, välillä maistui ihan paska, mutta sitten kun tuli tossa, että omaa, että pystyy tekemään noita koileja, niin sanottuja atomisaattoreita, niin sanottuja näitä, niin maku huomattavasti parani. Eikä tämmönen, näytän tätä laitetta vähän enemmän nyt teille. Tässä on niinku perkele. Tässä on niinku tämä koko kampi. Tuosta painassa se tulee. Tää on nyt pois päältä. 5 kertaa painossa oli lähtee päälle tämä toosa. Mä polttelen tämä 31,5 wattia ja tuossa tuo vastus on 0,5 ohmia. Lähtee aika hyvät hönkyt lähtee tämmöisestä vekoottimesta. Suosittelen kovasti, jotka niinku haluaisin muuttaa elämäntapaa. Ei tupakkia ihminen. Ja haluaa päästä irti yleensäkin tupakista, niin puff.fi. Sinne näin tillailemaan ja katselemaan omaa aloituspakettia ja tämmöstä. Suosittelen kovasti. Paskakeli. Hyi. Vettä sattaa. Näläkä. Ei oo syönyt mitään tänä päivänä. Käynyt niin paljon kavereita tässä kylässä tänään. Ja muuta ollut. Ja nyt mä tein sitten viikonloppuna silleensä. Tai periaatteessa huomisesta päin, että minä sitten ensi viikolla julkaisen taas vähän pitempää videoa monelta päivältä eri juttuja, kun lähden tuossa käymään Anoppilassa ja mökillä ja tämmöstä lähden käymään tuolta tekemään ja puuta hakkaamaan. What surprise! Joo, en minä kun nyt lähden tekemään ruokaa, että palattahan tässä taas. Ai niin, pitäähän minun teille näyttää tämän toiminta. Painetaan tuosta. Pommitellaan 3,9 voltilla. Kokeillaanpa.
aika näpäkät savut voittaa vahvasti nuo tupakinhöyryt. Tuokka sit tuntuukin. Ja tässä ei muistaakseni nikotiinikkaa paljon ollut tuossa itse nestessä. Ja noin hyvin paavuttelua, joten mä vähän veikkaan, että mä lasken koko ajan tuossa aineiden nikotiinimäärää. Että kohta vaan veettää veellä tuota. Kunhan se tuntuu vaan tuolla keuhkoissa siltä, että niinku tupakkia vetäis, niin pysypi normaalina kaikki nämä hommat. Mitäpä se Silli sanoo? Joo. Lempi kun Siljakissa tuli tämän kahtelemaan. Mutta ei siinä. Tehdään näitä. Mä teen semmosen ison paketin nyt sitten kun tullaan takaisin tänne kotiin päin. Niin mä kuvailen joka päivältä jotain pientä. Kaipa tämä jotenkin tästä lähtepi. Vähän pieni kamerajännitys on tässä, totta kai. Mutta joo, mä lähden leffan pariin. Ciao, Didao.